Kerro hiukan, minkälainen sun päiväohjelma nykyään on? Päiväohjelma on sitä, että minä siinä 6 kieppeillä nousen ylös, syön semmoisen kevyen aamiaisen ja sitten Karin kanssa lähdemme ehkä siinä 8:10 lähdemme kierrokselle. Meillä on 4 kauppaliikettä, josta saamme tavaraa. Tänäänkin tuli 2 kuormaa ja saatiin ne kuitenkin kaikki vietyä. Ei ole paljon tuolla varastossa mitään niitä. Ja niin ne menee siinä kello 11 ja 12 välille. Nyt olen syönyt lounaan ja nyt tämän haastattelun jälkeen minä menen vähäksi aikaa sanotaan oikaisemaan eli nukahtamaan. No, ollaanko parempaan suuntaan menossa maailman tilanteessa ja kehityksessä? Ei mikään parempaan suuntaan, vaan oikein nopealla vauhdilla huonoon suuntaan ja ennustukset täyttyvät, Jumalan sana pitää paikkansa ja Jeesuksen tuleminen on lähellä ja se yllättää monet jopa uskovaiset, jopa adventistitkin. Näin se arvaitkirja, minä justin olen lukenut tuolta hartauskirjasta, joten tärkeintä on meille, että olisimme valmiit, kun Jeesus tulee ja jättämään tämän syntisen maailman ja nämä jumalattomat ihmiset tänne. Jeesus tulee noutamaan omansa kotiin taivaaseen, että se saa sitten 1000-vuotinen tuomionpito siellä jumalattomille ja sitten vasta laskeutuu uusi Jerusalem Öljymäelle ja siinä jumalattomat saavat sitten, kun ne hyökkäävät sitä kaupunkia vastaan, niin jumalattoman taivaasta tulee tuli, joka polttaa ja on tuhkana. Samalla tavalla kävi niin kuin kävi Sodomassa ja Gomorrassa, kun enkelit tulivat sinne pelastamaan Lootin perhettä. Tänään on viimeinen hetki, kun ihmiset voivat tehdä ratkaisun. Armon aika on päättymässä ja Jumalan tuomiot tulevat kohtaamaan maailmaa. Jumalan saakkoon teitä kaikkia siunata, jotka kuulette tämän sanoman ja valitkaa Jeesus elämänne Herraksi ennen kuin se on liian myöhäistä. Jeesuksen nimessä kiitos.